Moro! Mä oon Tere ja tässä tulee muutama sananen nykytunteen museosta ja muutamasta muusta innovatiivisesta tavasta tuhlata veronmaksajien rahoja. Ennen kuin mennään asiaan, niin muistutaan, että mua voi tukea Patreonissa ja mun eduskuntavaalikassaan voi lahjoittaa osoitteessa teresammallahti.fi. Linkit löytyy tuosta alta. Mutta itse asian, muutama päivä sitten Ilta-Sanomat että valtioneuvoston kanslia on rahoittanut niin sanotun nykytunteen museon. Ja yksi nettivierailu on kustantanut veronmaksajille noin 8,5 euroa. Ja, ja tää, itse tämä museo on maksanut 460 000 euroa lanseerauksineen. Hasanet Partners oli sitä tekemässä ja Valtioneuvoston kanslian eli pääministerin alla toimivan kanslian koko. Viestintäbudjetti on ollut noin 1,3 miljoonaa euroa. Ja tästä summasta kokonaisuudessaan hasanet Partnersille on mennyt 763 000 euroa. Mutta mitä saa 763 tai 460 tai 1000 tai 1,3 miljoonalla eurolla, niin Uh, aika vähän. Jos ajatellaan, että et pelkästään tuolla 460 000 eurolla on saanut 54 000 uh, näyttökertaa tuolle nykytunteen museolle, niin eihän se ole käytännössä yhtään mitään. Sen vaikuttavuus on isossa kuvassa käytännössä pyöree nolla. Mutta tähän, tähän koko viestintäkokonaisuuteen, niin Kuuluu sellaisia kokona kokonaisuuksia kuin mitä sitkukampanja, noin 30 julkaisua ja, ja muutama hassu seuraaja somessa. Sitten on ollut etävappua, yhdessä parempi kesä kampanjoita. Täällä on ollut erilaisia, erilaisia viestintätoimistoja pöhisemässä, ja tämä liittyy tähän pöhinä kokonaisuuteen, mistä mä aikaisemminkin kertonut, mikä on julkiselle sektorille sinällään täysin tyhjänpäiväistä rahan käyttöä. Myös viisi valttia kampanja, joka on julkaistu muutamassa somessa ja valtioneuvoston kanslian Uh, YouTube-sivulla. Ja niin kuin Suomessa on tapana, niin tällä ei vaadita ihmisiltä suomen kielen osaamista, vaan videot on myös englanniksi, viroksi, venäjäksi, kurdiksi, arabiaksi ja somaaliksi. No ok, ymmärrän, että valistuskampanjalla on hyvä tarkoitus, mutta si silti mi mieluiten näkisin, että, että ihmiset opettelisivat Suomessa asuessaan uh, Suomeen, eikä niin päin, että suomalaiset veronmaksajat sitten palvelee uh, kutakin ja mistäkin uh, tullutta tuota, maahanmuuttajademografia. Mutta tuota, täällä on tuttuja nimiä. Me käytiin jo tuossa läpi, oli Bob the Robot, Ellun kanat, Hasanet Partners ja sitten tietenkin tämä House oppimiskeskus, joka niin kuin muutama video sitten tuli esille, niin on tämmöinen in yhtiö jonka tarkoituksena on kiertää julkisia kilpailutuksia ja Haus on tarjonnut sitten esiintymiskursseja esimerkiksi. Mutta katsotaanpa vähän näitä sisältöjä. Esimerkiksi tämä 5 valttia oli maksanut 55 000 euroa ja siinä kokonaisuudessa oli viisi ää, tuota, tämmöistä YouTube-videota oli vissi jossain muuallakin näytetty. Ja nämä katsontakerrat on tämmöistä 2000, parhailla on 10 000 katsontaa, katsontakertaa. Mutta jos verrataan siihen, että millä tahansa mun videolla on käytännössä 10 000 katsontakertaa ja mä teen tätä ilmaiseksi, niin mun mielestä on hämmästyttävää, että on saatu 55 000 euroa äh, tuhlattua tämmöiseen, äh, tämmöiseen kokonaisuuteen. Tämä siis rahan käytöllisesti aivan siis perseestä suoraan sanottuna, e eihän, no mennään eteenpäin, mä, mä ruikutan tuossa lopussa sitten, mutta tämän koko tuota viestintäbudjetin ytimenä oli tämä tää tuota Suomi toimii-keissi äh, ja täällä on äh, kaiken näköistä, äh, tarkoitus oli siis vi viestiä kriiseistä, siis koronakriisistä ja, ja tuota, Ukrainan kriisistä, Venäjän hyökkäyksestä ja niin edespäin, niin edespäin. Täällä Suomi puhuu kiertue, mikä on ilmeisesti edelleen menossa. Sinua odotetaan joukkoliikennekampanjat, porukka menisi käyttää enemmän joukkoliikennettä ja äh, valetiedon levittäminen ja Suomi välittää ja, ja sitten tietysti tämä nykytunteen Museoja. Ja kun katsoo esimerkiksi näitä, näitä tuota somepostauksia tältä Suomi toimii kampanjalta, niin on nämä nyt aikaa, aika vaatimattomia. viimeksi on kaksi kuukautta, no on tässä 12 päivää sitten, mutta kuitenkin, että et kun katsoo näitä, niin näissä on tämmöistä muutamaa kymmentä tykkäystä. Täällä on käytännössä yhteistyökumppanit, vaan tekee tätä ja kukaan muu ei ole oikeastaan millään tavalla kiinnostunut tästä koko kampanjasta. ja Voisin lyödä vetoa, että suuri osa ihmisistä, jotka katsoo vaikkapa tätä videota, ei ole koskaan kuullut. Suomi toimii kampanjasta, puhumattakaan mistään nykytunteen museosta. Mutta tämä Suomi puhuu kiertue järjestetään yhteistyössä esimerkiksi Kulta ryn ja tapahtumatoimistotapauksen tapauksen kanssa. Ja, ja tota, herää kysymys, että mikä on Kulta ry? No eipä aikaakaan kun Suomessa, kun jotakin järjestetään julkisella rahalla, niin, niin tota, aika nopeasti päädytään ää, tänne julkisrahoitteisten himmeleiden kovaan ytimeen. Ja Kulta ry on kulttuurin ja taiteen edunvalvoja. He yrittää kerätä kulttuurin edistämiseen erilaisia jäseniä ja, ja tuota, sitten tehdä tätä vaikuttajatyötä. Pääsihteerinä toimii Roosa Meriläinen, entinen kansanedustaja ja Veikka Skrati kova puolesta puhuja. Näitä muita en, en, oikeastaan tunnekaan, mutta rahoittajina ja yhteistyökumppanina tietysti opet opetus- ja kulttuuriministeriö, eli veronmaksajien rahaa, ja sitten tuota, Oy, kas Eli jälleen kerran veromaksajien rahaa. Ja näinhän, näinhän, nämä himmelit Suomessa toimii. Mikään ei käytännössä toimi ilman, että joku työntää veromaksajien taskuun kättä. Ja Kulta ry ei ole tässä poikkeus, ei myöskään tämmöinen Suomi toimii kampanja, jonka ää, sanotaan, vaikuttavuus on vähintäänkin kysealan. No sitten tähän kokonaisuuteen kuului myös nykytuntemuseo. jos heidän Instagramia vaikka katsoo, niin 582 seuraajaa ja äärimmäisen epäaktiivista yhtään mitään. Ja mä katson näitä sisältöä. Mä nyt rupeen näyttää näitä sen enempää. Voitte itse käydä kurkka, jos siltä tuntuu, mutta aika piinallista katsottavaa. Ja täältä löytyy erilaisia tämmöistä ympäristösurua ja tunteita ja empatiaverkossa ja niin edespäin, niin edespäin. Ja tarkoituksena oli ää, antaa työkaluja ää, tunteiden itsereflektointiin kansalaisille näiden kriisien keskellä. Ja, ja ensimmäisenä mulla herää kysymys siitä, että et tarvitaanko me tämmöistä ihan oikeasti. Tartteeko aikuiset suomalaiset äh, valtioneuvoston kansliaa äh, teettään tämmöisen viestintäkampanjan, jotta me osattaisiin itse reflektoida omia tunteitamme? Mulle on äh, vähän ehkä, ehkä jäänyt, tuota, äh, mitä sitä nyt kauniisti sanoisi, epäselväksi. En, en oikeastaan usko. Mun mielestä kaikilla aikuisilla pitäisi olla enemmän tai vähemmän työkalut tämmöiseen tunteiden käsittelyyn ja, ja tuota, vaikka tässä on tarkoitus hirvittävän hyvä, niin onko tämä oikea kanava vaikkapa valtiolle ää, sitten ää, vaikuttaa tähän asiaan, niin enpä usko. 122... Ää, 122 tota, kertaa vaikkapa tällä videolla, jossa on ilo. Ja sitten, mä en tiedä, tarvitaanko valtiota kertoa ihmisille, että mitä, mitä, ilo esimerkiksi tarkoittaa. Kun hallitseva perustunteesi on ilo, saatat tuntea itsesi leikkiseksi, kiinnostuneeksi, ylpeäksi, rauhalliseksi, optimistiseksi, jne. jne. Kyllä me kaikki tiedetään tämä. Ei meidän tarvitse tätä mistään valtioneuvoston kansliarahoittamasta Insta-päivityksestä oikeastaan niin kuin lukea. No sitten oli tietenkin tämä ympäristösuru ja kaikki muut nämä teemat. Ja sitten kun mä katsoin näitä videoita tuolta Instasta ja näistä videopalveluista, niin musta tuntui enemmänkin, että tämä on tämmöistä tavallaan tunteissa vellomista ehkä enemmänkin. Mä, en, mä, en tiedä, auttaako tämä itse reflektio vai voimistaako tämä enemmänkin tämmöisiä tunteita kuin vaikka ympäristösuru tai, tai, ympäristöahdistus tai pelko tai masennus tai mitä tahansa. Musta tuntuu, että tämä enemmänkin antaa oikeutuksen sille, että jokainen, jokainen, tunne, mikä sulla näiden kriisien myötä tulee, niin on, on jotenkin elämään tuota elämää suurempia. sun pitäisikö? Sulla on itse asiassa velvollisuus tuntea itsesi jotenkin ahdistuneeksi, että olet kunnollinen kansalainen. Ja mun mielestä, että jos viestitään, niin pitäisi olla mahdollisuus, pitäisi hälventää niitä pelkoja, pitäisi antaa ihmisille työkaluja ja käsitellä niitä negatiivisia tunteita ja antaa heille toivoa paremmasta huomisesta, että asiat on lopulta sitten kuitenkin ihan maltillisesti ja jos jotain pahaa tuleekin, niin kyllä me siitä yhdessä selvitään. Ja jos jokainen tunne muuttuu elämään suuremmaksi, niin ihminen lamaantuu ja mun mielestä tämä ruokkii sellaista ajattelua, semmoista ja vähän ilkeästi sanottuna ehkä jopa tietynlaista semmoista emotionaalista uusavuuttomuutta, jossa jokainen tunne, mikä tulee, niin on enemmän tai vähemmän jotenkin niin lamaannuttava. Ja sitten sitä pitää mennä, mennä someen niin kuin purkaan, et, että kuinka paljon mua ahistaa. Aivan niin kuin sitä pitäisi palkita, että, että ihminen lamaantuu henkisesti. No, enihuu. Sitten Instastoreista kävi ilmi tämän, tämän, tämän tuota, nykytunteen museon kohdalla, että he ovat voittaneet myös jonkinlaisen pal, äh, palkinnon, parhaan palvelumuotoilun palkintoja ja, ja tota, mitäs muuta. Ja heräsi sitten katso, että mikä tämmöinen Grand One oikein on. ja oli Parhaan verkkopalvelun palkinto ja parhaan palvelumuotoilun palkinto oli, oli tota, voitettu tälle kampanjalle. Ja tietysti kun on 460 000 euroa laitettu, niin tietenkin pitäisi tulla jotakin, jotakin hyvää. Jokainen voi toki tykönään pohtia, että onko tämä sivusto semmoinen, että... Et tota... No niinpä tietenkin äänet päällä ja kaikki. Noniin, no niin, tää joo, no mä en edes jaksa tämmöisiä, tämmöisiä, selata, näin niin epäkäytettävä tää on, mutta kun on voitettu jotakin palkintoja, mä myös kiinnostaa, että millä perusteella näitä palkintoja oikein, oikein, jaetaan, ja no ihan ensimmäisenä, että jos sulla on kategoriassa pelkästään neljä ää, tuota, kilpailijaa tai viisi kilpailijaa, niin ei nyt välttämättä ole hirvittävän vaikeaa voittaa, varsinkin kun on näitä näitä tuota kategorioita näin hemmetin paljon, mutta sitten katsotaan tämän Grand Onein säännöt, ja täällähän sitten siis, että työn ilmoittaminen yhteen kategoriaan maksaa 170 euroa. Ja mä, mä en voi jäädä muuhun kuvitelmaan tai muuhun tuota ymmärryksen ymmärrykseen kuin siihen, että tämä on tämmöinen jälleen kerran pöhinä toimistoille, pöhinä viestiöille ää, suunnattu tämmöinen palvelu, jolla saadaan ostettua omalle työlle jonkinlainen meriitti, jonkinlainen ulkopuolinen kunnianosoitus, että olemme voittaneet sen tai tämän tai tuon palkinnon. Ja näitähän on kiva laittaa sitten pöhinätoimiston seinälle. Ja, ja tällähän sitten tietenkin todistetaan myös, myös tuleville asiakkaille, oli se sitten mikä tahansa ministeriö tai virasto tai joku muu, joka on haksahtanut tähän pöhinäkoulutukseen, että, tuota, että meilläpä on, on tämmöisiä meriittejä. Mutta mun mielestä, niin paljonko, paljonko tämä oikeasti antaa antaa merittiä, että on voitettu joku tämmöinen pöhinätoimistojen keskinäinen höpölöpökilpailu, johon on itse asiassa pitänyt maksaa, että siihen pääsee osallistumaan. Koska kun laitetaan numerot tähän, niin lopulta sitten, kun on laitettu 460 000 euroa ja on saatu 53 000 näyttökertaa vaikka tälle nykytunteen museolle, Kukaan ei tunne esimerkiksi tätä Suomi toimii kampanjaa, tai on no varmaan joku tuntee, mutta mun elämässä tämä ei ole kyllä näkynyt yhtään millään tavalla, enkä mä tätä olisi mihinkään tarvinnutkaan. Niin, niin tähän nähden on taas käytetty aika paljon veronmaksajien rahaa siihen, että et hyöty on lopulta lähestyä hyöty lähestyy ö, absoluuttista nollapistettä. Ja olen ennenkin sanonut, että toivoisin julkisen sektorin vähän miettivän, että mihin tätä rahaa laitetaan, koska meillä on 10 miljardia euroa käytännössä julkisen sektorin alijäämä, ö, valtion budjetti on 10 miljardia alijäämä ja niin edespäin niin edespäin. Ei meillä yksinkertaisesti ole rahaa tämmöiseen. Ei kerta kaikkiaan meillä ole Suomessa rahaa tämmöiseen pöhinä. Jos Kaikista vakuuttavinta viestintää on se, että, että kun on tämmöisiä kriisejä ja muuta, niin meidän ministerit, meidän johtavat poliitikot ja virkamiehet esiintyisivät arvokkaasti, äh, ennalta arvattavasti, äh, vakuuttavasti ja niin edespäin. No, jokainen voi sitten omassa päässään miettiä, että miten meidän viranomaiset tai, tai tuota, äh, äh, ministerit vaikkapa on, on esiintyneet. Minun mielestä toiminta on ollut varsin poukkoilevaa, esiintyminen joskus välillä jopa ihan, ihan hyväkin. Mutta tämmöisiä pöhinäkampanjoita niin ei, koska näiden saavuttavuus on, on niin kuin kohtuullisen maltillinen. Varsinkaan kun näitä ei ole oikeastaan ei ole laitettu sitä rahaa mainostamiseen eikä muuta, niin, niin tota, eihän, eihän, se sitten näy yhtään mihinkään. mieluummin kaikki tämmöinen leikataan pois. Kyllä aikuisten suomalaisten pitää kyetä käsittelemään omia tunteitaan, öö, muulla kuin tämmöisillä, tämmöisillä pöhinäkampanjoilla, ja, ja tota, no, niin kuin sanottua, poliitikkojen julkinen esiintyminen on aivan ehdottomasti äh, yksi tärkeimpiä asioita, ja, ja tota, sitä, sitä vajetta, sitä johtavuusvajetta, mikä Marinin hallituksella esimerkiksi on ollut näissä asiassa, niin ei voi paikata millään rahasummalla. Itse asiassa se, että heitetään noin valtavia summia äh, valtioneuvoston kanslian viestintään, niin lähinnä vaan heikentää ihmisten hyvinvointia, koska se raha on poissa, heidän taskusta, jotka sitä rahaa enemmän tarvittis. Eli kansalaisten taskusta siis. Mutta tämän pidemmittä puheitta täältä tähän. Muistutan vielä Patreonista ja eduskuntavaalituesta. Käykää tsekkaamassa teresammalahti.fi. Ja seuraavaan kertaan. Se on moro.